me. Take the time to dig deep underneath. Tein mulle sitruunavettä. Mä oon nyt juonut joka aamu sille, että mä juon ihan tyhjään maahan sitruunavettä. Mä tykkään siitä niin paljon. Vellokin tykkää sitruunavedestä ja pojat, vaikka ajattelis, kun se on vähän kirpeitä kuitenkin, ettei kaikki tykkää siitä, mutta se on niin hyvää. Vesi maistuu niin paljon paremmat, kun siinä on vähän sitruunaa mukana. Jos mä pidän aina sitä vielä jääkaapissa, niin sitten se on ihan oikeasti aidosti jääkylmää. Niin se on niin kuin tosi hyvää. Mulla on kauhean iso veitsi, kun mulla yleensä on semmonen pienempi veitsi, millä mä leikkaan. Kun se on nyt astianpesukoneessa, niin mun piti ottaa Denniksen tämmönen iso kokkiveitsi. Näyttää ihan hurjalta, kun mä leikkaan. Mun piti siirtää tää lipas, kun tää kuluu tohon yhteen kulmaan mut pois. Kun sieltä puuttuu listat, niin mun pitää mittaa niitten listojen pituus. Et me voidaan ostaa sit siihen uudet, kun siitä puuttuu niinku paloja. Mä voin näyttää. Niin kuin noin, sit puuttuu noi palat tuolta. Mä en tiedä, miksi ne ei ole laitettu. Silloin meillä on ollut ennen jääkaappi tässä edes, niin sitä ei niin näkynyt, mutta nyt tarvitsisi tuolta lattialtakin puuttuu lattialistasta myös. Niin pitäisi sinnekin ostaa uudet listat, niin mä yritän nyt mittailla sitten, että mä saan sopivan kokoiset listat siihen. Ja kun tossakin on tehty pätkistä, niin mä haluan, että ne on sitten samanlaista, niin pitää ottaa pois kokonaan noin. Ja jos joku ihmettelee, että miksi mulla on pöytä keskellä huonetta, niin siksi. Tänään me saadaan se meidän uusi halli, mikä on tuossa meidän ihan vieressä. Ja sinne tulee sitten mulle sitä ateljetilaa ja sitten Dennikselle sinne tulee sen työtilaa. Niin tänään nyt Dennis on just tekemässä sitä muuttoa ja sitten sen työntekijöitä tulee meille tänään illalla yöksi. Että ne pitää julki vaan poikien illan tuossa. No varmaan tuossa sivurakennuksessa sitten. Ja mä ajattelin, mä voisin ehkä leipoakin niille jotain, mutta mä en tiedä. Kun mä haluaisin tehdä sitä pataleipää, mutta kun se pitää olla 12 tuntia seistä huoneenlämmössä ennen kuin siitä voi tehdä, niin sit se meni suomisen aamuun, mutta olisi se kiva aamupalallakin, kun olisi tuoretta leipää. Niin mä ajattelin, että voisin ehkä tehdä sen. Ja sitten mietin, että voisin ehkä tehdä jotain suolassa, jotain pastejoita tai jotain niin kuin tuohon tähän iltaan nytten. Mulla olisi jauhelihaakin parmiksi tuolla jääkaapissa, niin voisi tehdä vaikka lihariisipastejoita tai... Mä soitinkin äsken Dennisillä ja niille muille muuttomiehille, niin ne sanoi, että ne menee johonkin ulos syömään. Ne käy jossain ravintolassa, niin mä ajattelin, että tää on just hyvä, että jos on jotain lihapastejoita tai niitä, niin ne voi olla sit hyviä iltapala. Musta on ihana laittaa aina, vaikka on sadepäivä, niin sit vähän kynttilöitä palaa, niin tulee heti paljon jotenkin lämpimämpi olo. Ne luo vähän semmoista tunnelmaa. Mä poltan noi kynttilät kyllä aika loppuun, koska mun pitää vaihtaa siihen uudet. Mä siirränkin noita kukkaa vähän taaksepäin, ettei se vaan pala. Mun tulee kohta naapuriin täti tosta. Naapurista mä ostin siltä vähän vaatteita, mitkä on sen tytölle jäänyt pieneksi, niin se tuo ne kohta tähän näin. Sitten, en tiedä mitä mä sitten tekisin. Jotenkin kauhean rauhallinen ja hyvä fiilis. Mulla ei oikeastaan tänne päivällä ole hirveästi mitään suunnitelmia. Mä aion vaan olla. Aika kivaa. Mä kävin hakemaan tosta meidän kasvimaasta salaattia. Mä silloin istutin semmosen, missä oli kaikki eri lajikkeita. Niin tässä on tämmöstä tuvempaa reunasta ja sitten ihan tämmöstä vaaleanvihreitäkin. Se on niin kiva, kun voi hakea vaan. Omasta kasvimaasta ihan tuoretta. Se on hyvä leivän päällä. Mä oon nyt tässä Vellan huoneessa miettinyt, kun meidän piti alun perin laittaa tuohon, missä on noi verhot, niin siihen kuuluu niinku sänky, mutta sitten Vellahan nukkunut meidän vieressä pinnasängyssä, niin sitten tuolla meidän makkarissa vieressä huoneessa, niin sitten tuossa ei ollut nyt kuin muuta kuin toi keinu. Mä ajattelin, että mä ottaisin ton keinun pois ja siirtäisin sen varmaan tänne kulmaan. Ja sit laittaisin tähän näin, kun meillä oli pojilla semmoset
puiset jatkettavat vanhat sängyt, niin niillä on nyt jo isompien poikien sängyt, niin mä voisin ottaa semmoisen, kun meillä on ullakolla, ja laittaa tähän näin, niin sitten meillä voisi harjoitella vaikka nukkuu päiväunia siinä, niin sitten se ehkä oppisi vähän niin kuin siihen, että se nukkuisi tavallisessa sängyssä, eikä vain pinnasängyssä. Ei se Venla ei kyllä koskaan ollut kauhean kovaa pyörimään, että mä luulen, että se ei ole kauhean vaikeuksia pysyä edes tommosessa tavallisessa sängyssä, että mä ajattelin laittaa sen tohon. Mä en vaan tiedä, miten mä saan ton keinun tuolta pois. Mä luulen, mä tahtisin siihen Dennistä. Se sänky on itse asiassa sama värinen kuin toi kaappi. Ja mä tykkään tosta kaapista hirveesti. Mun mielestä on ihan mulle yksi lemppari huonekalu koko meidän talossa. Niin sitten se sopisi sen kanssa aika hyvin. Sitten mä ajattelin vaihtaa tänne toisen maton, semmosen villamaton, että olisi kiva leikkiä sen päällä, kun tässä on aika iso tää lattiapinta-ala. Mut kun lattia on aina vähän viileä ja kova, niin sitten jos olisi kivempi matto siinä, niin sitten olisi kivempi ehkä leikkiäkin siinä. Mä en tiedä, mitä mä nyt saan ton keinun. Mun pitää hakea tikkaat. Dennikselen. Silloin oli meidän akkuporakone mukana töissä, mutta sanoin, että meillä on paljon kun me vaihdettiin meillä lipputankoon uudet narut ja uusi lippu viime kesänä, niin meillä on 200 metriä lipputangon narua, niin se sanoi, että sä voit kyllä katsoa sen. Oho! Äiti on Ysku. Yskä. Oho, yskittääkö? Leikkaan sitten tuon narun nyt tosta pois, niin sitten voidaan laittaa uusi naru siihen ja kiinnittää se sillä. Äiti laittaa noin sakset pois. Haluatko kokeilla? Haluan. Haluatko tulla istua tähän? Haluan. Äiti voi nostaa sut siihen. Vau, Vemma. Äiti pitää kiinni. Vau. Sulla on tomaattia poskissa, kuule. Ai, kuulemma. Onko sä korkealla? Äiti pitää sinusta kiinni. Äiti kiipeää. Haluaisit sä kiipeä itse vai? Haluan. En mä voi päästä susta. Nää on niin kuule jyrkät ja korkeat, ettei äiti voi antaa sun kiipeä itse ihan. Aika korkeat vai mitä? Toi. Tuoko sykkä? Ei. Haluat istua siihen? Kät istua. Mitä? Tähän istuu. Okei. Okay. No? Eikö vielä pelota? Äiti tähän istuu. Ai vielä korkeammalle? Ei. Äiti kädet enää riitä. Eikö? Yksi riittää. Venla? Missä Venla on? Istuu. Sä oot kyllä aikamoinen hurja pää. Oi. Nyt mun pitää mennä ulakolta hakea sänkyä, mä oon ennenkin sanonut, että mun mielestä se on aina tosi pelottava paikka. Kun siellä on se kaikki vanhat keinutuolit ja sitten se narisee ja se on kauhean pimeä ja sitten siellä on yöperhosia ja kaikkea. No ei, se on aina vähän semmonen. Niin mä menen nyt katsoa sieltä sitten sen sängyn, jos mä saan sen yksin kannettua. Mun mielestä oli niin, että se menee niin kuin kahteen osaan. Että siinä, kun se on niin jatkettua, kun se menee näin niin sisäkkäin, niin sitten ne sai kahteen osaan, niin sitten mä saisin kannettua sen. Mutta mä en ole vaan varma, että onko mulla siihen patjaa enää. Mun mielestä saattaa olla niin, että silloin kun pojilta otettiin ne pois, että me oltaisiin laitettu ne patjat pois. Mun pitää katsoa, että onko mulla siihen sopivaa. Kun nuo vanhan ajan sängyt, ne on paljon kapeampia kuin nuo normaalithan sängyt, onko ne 90 senttiä leveitä, niin nuo on varmaan joku 70
senttiä leveitä, että ne on paljon kapeampaa, niin mä muistan silloinkin, että meillä oli ongelmia saada siihen sopivaa patjaa, että mä jouduin nostaa Ikeasta patjan, ja sitten mä leikkasin sieltä semmoisella villaveitsellä sitä paahtomuovia, tai miten nyt onkaan se patjan sisällä, niin siitä semmoisen siivun pois, että mä sain sen sopimaan. Niin sitten, jos mulla ei ole siihen nyt sopivaa patjaa, niin sitten en ei tänään pääse vielä kokeilemaan sitä. Mutta nyt mä lähden hakemaan sen. Täällä mä nyt oon. Tossa on ainakin yksi niistä jatkettavista sängyistä. Mä luulen, mä voisin kokeilla kantaa sen. Tuossa on hirveän kapea käytävä, kun siinä on tavaraa edessä, niin se kyllä mä aina yleensä keksin keinot, miten mä saan, kun mä oon aina vähän semmonen kärsimätön olo, että Dennis tulee kotiin, niin kyllä mä sen saan. Vähän sitä hivuttelen, mutta se on, jos laittais kyljelleen ja sit tää on taas niin pitkä, niin mä joudun vähän raahaa sitä ehkä näin. Joo. Tämä ei jotenkin ollutkaan niin pelottavaa, koska kun mä en ole täällä niin paljon kesäisin ollutkaan, kun viimeksi, tai yleensä kun mä täällä käyn, niin mä käyn hakemaan joulukoristeita. Ja silloin tietysti on talvi, niin on aina paljon pimeämpää. Nyt tänne vähän paistaa aurinko, mutta on tää aina vähän silti spooky. Spooky, spooky. Nyt mun pitää viedä tää pohjalevy. Nyt et kumpi näistä nyt. Ehkä se on tää pohjalevy, minkä mä otan. Joo. Sen mä otan. Tuot kuuluu taas niitten yöpäivästen ääni. Olisiko toi toinen? Mä otan ton toisen. Luulen se on kivempi kuin tää. Tämmösiä tänne odottamaan. Ja toi toinen saa tulla siihen. Rappuset oli vähän haastavat yksin, mutta mä sain ne onneksi. Otan hattu pois. Joo, tästä tulee Vennan sänky. Katsotaan. Sänky. Katsotaan saada noin. Kohdalleen. Odota vielä silleen sinne pohjaan. Ei voi vielä nostaa, sinne vielä pohjaan. Äiti hakee pohjan. Vähän kyllä pelottaa, että jos se tippuu, kun tässä ei ole mitään laitoja. Ikeasta pystyy ostamaan sellaiset laitat, mitkä laitetaan sillä puristusvoimalla kiinni. Niin mä voin sit laittaa sellaiset. Noi, just taitin niin jo. Noi. Haetaanko sulle peitto? Lillulle oma iso peitto. Iso peitto! Joo, ihan oma iso peitto Lillulle saa. Haluaisit nyt jo nukkuu? Mutta äiti pitää laittaa sulle ensin toi pussi lakana. Venna nukkuu siellä. Aiku tulee ihan. Aiki. No? Aiki. Aiki. Ei sun vielä tarvitsis mennä nukkumaan. Ne pitäis syödä vielä ensin. Hän nukkuu. Ai nukkuu haluut?
laitetaan tää peitto niin kunnolla. Ai ku ihana. Ai. Voi että. Kaikki. No. Mä nukkuu. Haluatko sä nukkuu siinä? Nuku vain. Oi, kuinka ihana. Tuntuuko se hyvältä se sänky? Äiti. No? Mitä se nälle? Se on nälle. Nälle. No joo. Tuliko siitä Venla sun mielestä hyvä? Luuletko, että sun on kiva nukkua siellä? Ne laidat meidän pitää kyllä ostaa tohon sänkyyn, ettei sä vaan sitten putoa sieltä. Noin. Ehkä tohon voisi sopia joku pieni yöpöytäkin ja joku yövalo. Onhan sulla toi, tuolla toi ylhäällä toi valo, mutta siihen voisi sopia ehkä joku pieni pöytä. Tai sit laittais vaikka ton matkalaukun siihen niin kuin yöpöydäksi. Pois. Laitas mä lampun pois. Joo. Okei. Okay. Noin. Nyt pahamun pois. Nyt on lampu pois. Nyt pahamun pois. Joo. Ei! Laitako lampu päälle? Joo. Okei. Okay. Kiitos. No, tällainen siitä nytten tuli. Mun mielestä sopii tänne tosi hyvin, kun mä tykkään just tosta kaapista ja sen väristä, niin mun mielestä se sopii sen kanssa yhteen tänne. Sitten noi verhotkin saa avattua silleen, että ne menee ihan tuolta ylhäältä tuollain kiinni, että sit jos haluaa laittaa kokonaan vaikka piiloon tai suojaan sen, niin mä luulen, että alkuun me pidetään ne tolleen sivulle, niin kuin ainakin on tottunut siihen sänkyyn. Mutta siitä tuli ihan kiva. Se ei vielä mennyt siihen uuteen sänkyyn nukkumaan, koska sinne ei ole niitä laitoja. Niin mä ajattelin, että ehkä mun pitää ostaa siihen jotkut laidat alkuun. Että kun se on tottunut nukkua kuitenkin pinnasängyssä, niin ettei se vaan sitten siitä putoa. Niin sit mä sanoin sitä, että nukutaan vielä pinnasängyssä. Ja se oli vaan, joo, mennään oma sänky. Niin se meni sitten sinne päiväunille. Ja molemmat pojat söi ja lähti sitten kavereille leikkimään. Ja mulla on nyt sit vähän semmoista omaa aikaa. Dennis on vielä töissä ja mä ajattelin, että mä en nyt viitti, kun mä pitäisi muroida siellä pestä lattia ja laittaa sit se, tamppaa se matto ja laittaa se matto sinne. Mutta kun meillä nyt nukkuu, niin mä en nyt sitä tee, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt sitten käydä keräämässä vähän, kun meillä on kasvimaalle tullut herneitä, niin mä voisin käydä keräämässä vähän niitä. Ja sitten salaattia ottaa, mä voisin tehdä fetasalaatiin, että kun Dennis tulee töistä, niin sitten jos mä kerran kahvittin, syödä fetasalaattia. Se on oikeasti ihan mun yksi lemppari, mä rakastan fetasalaattia. Mun puhelin pärisee. Pitää katsoa aina. Ei ollut lapset. Niin pitäis käydä salaattia ja semmoista, kun meillä nukkuu. Ja sit mä voisin, kun se herää, niin sit mä voisin imuroida pestä lattiat ja laittaa sen villamaton sinne. Mun mielestä siitä tuli aika kiva siitä sänkyyhdistelmästä. Sopi sen kaapin kanssa tosi hyvin yhteen. Mun ne laidat. Sitten mä harmitti, kun mä katsoin just ikäs, kun niillä on vaan niitä lisälaitoja niin kuin valkoisella puulla, niin se voi näyttää siinä vähän höpsöltä. Toisaalta mä voisin tehdä, kun mulla on semmoset lisälaidat, mutta siinä se puu on silleen, että kun se on ollut, silloin kun Albert on ollut pieni, niin se oli pureskellut sitä reunaa. Siinä on semmoset pienet hampaanjäljet. Jos mä ottaisin sen, mikä siinä nyt on, se valkoinen puu irti, ja laittaisinkin jonkun tommosen vähän samanvärisen puun kuin toi sänky, tai sitten niin kuin tavallisen puun, niin kuin käsittelisin sen vähän saman väliseksi, mä saisin semmoiset kivemmat laidat siihen. Siinä olisi muuten yksi vaihtoehto, että voisi tehdä niin. Meillä on tuota puutavaraa tuolla pihassa, kun meillä on nyt alkamassa toi terassirakennus tuohon etupihalle. Viikonloppuna siihen tulee luultavasti ne perustukset jo. Tai se ei osannut sanoa se työmies varmaksi, mutta se sanoi, että luultavasti se voi tulla jo lauantaina tekemään sitä. Niin sitten meillä on siinä puutavaraa, niin sitten voisi siitä ottaa jonkun, mistä saisi tehtyä siihen. Mä luulen, että se voisi onnistua. Ne kiinnikkeet on kyllä sitten semmoista metallia ja sitten niissä on ne valkoiset semmoiset nupit, mutta ei se haittaa, se on niin kuin pieni paha. Ja sitten kun ne olisi väliaikaiset, kun se vähän kasvaa siitä, niin sitten mä luulen, että se pysyy.
siinä sängyssä paremmin. Voi olla, että se nyt tekee, kun meillä ei ole koskaan ollut semmoinen, että se kauheasti niin pyörisi ja möyrisi sängyssä, niin se voisi olla, että se pysyisikin siinä. Mutta mä en vielä nyt uskaltanut sitä laittaa siihen. Meillä alkaa muuten punaviinimarjatkin. Osa niistä on jo punaisia. Meillä aina heti, kun mennään pihaan, se juoksee ekana sinne punaviinimarjapensaalle syömään niitä. Sehän tykkäsi viime vuonnakin jo niistä ihan hirveästi. Niin niitäkin voisi vähän sen kerätä, mutta siellä on vaan niin kuin siellä täällä punaisia. Me käytiin yksi päivä tuossa, toisa päivänä me käytiin mustikkametsässä, niin niitäkin oli jo. Me kerättiin yksi semmoinen pieni purkillinen niitä ja sitten me löydettiin, kun me oltiin siellä metsässä, niin me löydettiin semmoinen lampi, missä me käytiin sitten Albertin kanssa nakuinnilla, kun se oli, kello oli silloin joku 8:30 illalla, niin siellä ei ollut ketään, se oli ihan tyhjä metsä, ei kuulunut mitään, niin sitten meillä ei ollut tietenkään mitään uimatarvikkeita, koska me oltiin menty niin kuin katsomaan mustikoita. Niin sitten me pulahdettiin sinne, siellä oli ihana, siellä oli lumpeen kukkia ja sitten siellä tuli joutsen laskeutu siihen. Mua harmitti hirveästi, että mulla ei ollut tätä kameraa mukana, kun se olisi ollut kiva kuvata. Mä luulin, että Venla heräsi, mutta tuolla meneekin joku naapurin lapsi, niin sen ääni kuului siitä. Mä oon tämmönen kirjaina, mihin mä kirjoitan kaikkea, mitä mun pitäisi tehdä tai mitä mä haluan saada aikaiseksi, eli mun ideoita ja semmosia, niin mä just ruksasin tästä sen, että mä sain nyt laitettua sen, ja pitää ruksata siis, että mä sain laitettua sen sängyn sinne ja katsoa, mitä mä sitten seuraavaksi tekisin. Mä en tiedä, että pitääks kukaan muu ikinä tämmösiä kirjoja ja listoja, mä tykkään niinku listoista, mä oon aina sellainen, että mä tykkään kirjoittaa kaikkea ylös, niin mulla on vaan semmosia suunnitelmia aina sitten, mä katselen sieltä, että mitä mä minäkin päivänä haluan tehdä. Se on vähän niin kuin mun semmoinen tehtäväkirja. Niin kuin silloin kun lapsena oli aina niitä puuhakirjoja, missä oli vähän tekemistä, niin tässä on mulle tekemistä. Siinä nyt on vähän salattiaineksia ja herneitä, ei niitä nyt kauhean paljon, mutta siinä on jonkun verran taas kypsiä. Nämä on siis ihanan isoja jo osa. Kattakaa nyt. Ihania. Ja ne on niin hyviä. Monesti kun ostan jotain todeta, niin kun ei tiedä, ne saattaa olla ihan puisen makuisia. Vaikka monesti niitä saattaa, tai saa maistaakin, mutta nämä on vaan niin mehukkaita ja hyviä. Ups. Mun pitääkin näyttää teille, kun mun kasvihuoneessakin on tapahtunut taas muutoksia. Ottakaa pieni hetki. Tää mun kurkku on kasvanut tosi isoksi. Se menee tänne kattoon asti. Ja siellä näkyy kurkkuja. Siinä on yksi isoin ja sitten on pienempiä siellä ylhäällä myös. Sielläkin tulee se katon rajassa ja tässä alhaallakin näkyy. Viime syksynä mä tykkäsin hirveästi kuivakukista. Nyt mä oon kuivatellut, mun roikkuu tossakin yhdet kukat ja mulla on keittiössä semmoset värilliset kukat kuivumassa. Niin mä ajattelin, että mä kokeilen nyt, miten niitä jos niitä itsekin kuivattaa, että tuleeks niistä hyviä. Mulla se oli ihan viimainen heitti, mulla oli kaikkea heinää ja kaikkea kuivakukkia. Niin mä ajattelin, että jos se taas on sitten syksyllä, tulee semmonen olo, että niitä haluaisi, niin sitten olisi itse kuivatettuja. Mä kokeilen vähän. Ainoa huono puoli, kun olet kerran jostain pellon reunalta, niin mä laitan aina tuohon terassin pöydälle vähäksi aikaa, koska niissä oli ihan sika paljon ötököitä. Niitä oli tosi paljon. Ja kun pistin sen siihen valkoiselle liinalle, levitin ne vähäksi aikaa siihen, niin sitten kun mä nostin niitä, niin ne oli vaan ihan täynnä kaikkia pieniä ötököitä, niin mä toin sitten vasta sisälle, kun ne oli ollut ihan ilta asti siinä pöydällä, että ne vähän ehtii niin kuin nahistua siinä.
ennen kuin mä sain ne tulleen roikkuun, mutta kun mä en halunnut niitä ötököitä tänne, niin sitten olisi se varmaan niin kuin ammattilaisten mielestä väärä tapa kuivattaa, että ne olisi pitänyt kai heti ripustaa, mutta kun mä en halunnut niitä, kun niitä oli ihan hirveästi. Ja sitten kun musta tuntuu jo, kun mä kävelen siellä pellolla ja mä keräilen noita kukkia, niin mun alkaa kutittaa joka paikkaan. Ja sitten aina kun mä tuun jostain mun kukkareissulta, niin mä pidän alasten ja pyörittää leidenniksen ympäri ja se katsoo, ettei mulla ole missään punkkeja, kun mä pelkään niitäkin vähän sen. Tai en mä silleen pelkää, mutta se tuntuu inhottavalta ajatukselta, jos niitä olisi jossain, etkä sä tietäisi, niin pitää aina tarkistaa. Kuka heräsi? Haluatko sä nähdä, mitä äiti keräsi sulle? Herneitä! Äiti, mitä se nänne? Ole hyvä, kuuleta. Saatko äiti laittaa sulle pinnin? Äiti avaa. Äiti avaa. Tässä. Ole hyvä. Äiti avaa. Äiti avaa sen sulle. Eikö ole hyvä? Sänne. Hyvä, että avaa sulle. Eikö ole hyviä herneitä? Onko Venla kasvattanut ne ihan itse? Monta hernettä siinä on? Yksi, kaksi, kolme. Loppu. Siellä toisella puolella on vielä vähän sen. Sänne. Lisää herneitä. Lisää, kato Anne. Täälläkin on vielä tämä. Tämä. Mä ajattelin nyt, että mä voisin tehdä tämän huoneen loppuun. Mä voisin imuroida ja pestä lattiat ja sitten laittaa sen maton. Ja sitten vähän ehkä järjestellä jotain. Mä ajattelin, mä voisin katsoa, jos tänne olisi jotain muuta taulua. Mä voisin vaihtaa jotain noita kuvia, mitä mulla on ollut tässä jo ihan silloin ennen kuin Vella syntyi siitä asti. Niin mä toivotan teille nytten hyvää yötä valmiiksi. Mä laitan varmaan jo tällä illalla saan tämän videon valmiiksi teille. Niin. Ja kiitos kaikista uusista tilauksista. Niistä tulee mulle kauhean hyvä mieli, sit kun näkee ne tilaukset, niin tuntuu siltä, että mä haluan tehdä vaan lisää videoita ja useammin videoita. Siitä tulee kauhean kiva mieli ja kaikista kommenteista ja tykkäyksistä. Kiitos niistä, joka ikisestä. Kaikki niistä tuntuu kivalta. Ja jos et saa vielä tilannut kanavaa, niin sä voit tilata sen tosta, niin sä näet sitten, kun tulee seuraava video. Ja sit mä tiedän, että teitä on siellä katsomassa, että mä en tee vaan näitä itselleni. Kiitos paljon. Moikka! I could never get enough of this old piano.